Timo ei tosiaan ole täällä tänään paikalla. Mutta se jätti teille tämmösen viesti, jossa lukee, että menin palstalle. Olen palannut nyt oikeisiin töihin. Ilmastouutiseen! Voiko vähän vituttaa tää sarja? Sarja alkoi vituttaa. Mä oon käsitellyt kaikki tärkeimmät päästöjen lähteet, mutta musta alkoi tuntua, että tää sarja on vaan niinku semmonen luettelo asioista, mitä ei saa tehdä. Eili riis, kulutu toi Ja se on tietysti ihan tärkeää, koska usein päästöjen vähentäminen on kuitenkin jonkun asian lopettamista tai vähentämistä. Mutta ei se ole niinku mun elämää. En mä oo kokenut, että mun elämä olisi ollut tän vuoden aikana vaan niinku joidenkin kieltojen noudattamista. Se on vaan se, mistä mä oon tehnyt videoita. Mua enemmän kiinnostaa tässä päästöpaastossa se, että mitä tämmönen elämäntapa voi tuoda mun elämään lisää. Esimerkiksi perunan. Peruna. Tää on niinku varmaan reilu puoli aaria, veikkaan. Yksi muuhun voimakkaammin vaikuttaneesta kirjasta on tämmönen läpyskä nimeltä Elämämme perusteista. Siinä Lasse ja Marja kertoo elämäntavastaan Valtimolla, jossa ne muun muassa viljelee kaiken ruokansa itse ja elää muutenkin aika omavaraisesti. Tämän mukaan ihminen tarvii Suomessa eläkseen 5 aaria viljeltyä maata plus sieni- ja marjametsät siihen päälle. Ja tästä 5 aarista on tullut mulle semmoinen maaginen luku. Vaikka tämmöistä näin suurta tilaa on aika vaikea löytää kaupungista, niin mä haluaisin mennä sitä kohti, että mä voisin kasvattaa mahdollisimman paljon kaikesta ruuastani itse. Päivä 2 palstalla. Nyt tänään tavoitteena kääntää toi penkki. Tää on se niinku pahin kasvi, tämmönen kaisla, joku paska. Tän verran tuli tosta penkistä rikkaruohoja juuri ja kaikkea, mitä sinne ei niinku kuulu. Se, miksi tää palsta on mulle tärkeä, ei oo siksi, että mä voisin täällä jotenkin vähentää mun päästöjä. Jos me voitais tätä puolen aarin palstaa viljellä ihan täydellisesti ja saatais iso sato, niin silti me saatais tästä vaan joku 20 meidän vuoden ruuista, joten mä voisin säästää tämmöset 20 kiloa mun päästöjä. Ja se ei oo kovin paljon verrattuna tähän vaivaan. Kyllä me oon perkeleen, mikä se on tämä? Älä sano mitään. Enemmän tässä palstassa on kyse siitä, että mulla on haave. Mä haaveilen tommosesta talosta, jos olisi iso piha. Se lämpiäis maa lämmöllä ja katolla voisi olla aurinkopaneelit. Kellarissa porisis omat kaljapöntöt ja pihalla voisi viljellä mahdollisimman paljon kaikesta ruuasta. Sinne voisi olla kaivettuna myös maakellari, jossa säilyttäis kaikkea sitä safkaa. Paljolla nyt tätä? Eihän mulla nyt ole mitään varaa ostaa tommosta taloa, mut jos se joskus toteutuu, niin sit mä haluan osaa viljellä. Eli kylvimaita, kylvisoita. Tämmöistä talohaavetta on vaan tosi vaikea toteuttaa kaupungissa. Jos kaikki helsinkiläiset haluaisi jostain syystä viljellä kaikki ruokansa itse, niin me tarvittaisiin 1,5 Helsinkiä lisää plus sitten sieni- ja marjametsät siihen päälle. Parempi olisi tietysti muuttaa suosiolla maalle, mutta tässä kohtaa mun haave repeää kahtia. Mä en ole valmis muuttaa pois tästä kaupungista, missä asuu kaikki mun ystävät. En tiedä onko koskaan. Mä elän nyt semmoisella alueella, missä asuu tosi lähellä paljon ystäviä. Ja se on mulle paljon tärkeämpää kuin joku omavaraisuus. Niin tällä hetkellä tämä palsta on niinku ainut silta, joka yhdistää näitä kahta erillistä maailmaa. Onks toi pappa? On, se on papu. Jee. Vai? Joo, se on papu, mutta tää on kaisla. Tiedätkö sen fiilikseen, kun saa tämmösen saatanan syväjuurisen roskakasvin vedettyä täältä sillä koko juurineen sillä lailla. Kyllä sä tiedät.
meidän viljelystaidot on ihan Minecraft-tasolla vielä, mutta meillä on tosi osaava, tuttu palstanaapuri. Ja kyllä mä uskon, että tästä tulee ihan paratiisi lopulta. Tohon tulee raparperia, tohon tulee juureksia, tonne maa-artisokkaa, tähän tulee ruusupapua, tonne tulee vadelmaa, tähän tulee pensaspapua, tähän tulee härkäpapua ja tänne tulee kunnon vitun perunaa. Ja tähän tulee hengailumesta, jossa mä voin kuvitella, että mä oon maalla ja kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Tänään on 20 päivä palstalla ja tarkoitus olisi istuttaa näitä härkäpapun taimia, joita me ollaan esikasvatettu himassa. Lopetetaan Juisen sanoihin. Kuule, istuta vielä se omenapuu, vaikka tuli jo tukkaasi nuoleen. Vaikka huomenna saaste jo laskeutuu, vaikka huomenna aurinko kuolee. Todennäköisesti tultiin täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?